Lähdetään liikkeelle tässä videoesityksessä purkamisesta näitä dioja, joita olen teille tänne palkanlaskentamateriaaliin tehnyt. Ja ne löytyvät täältä materiaali- ja muu aineisto itseopiskeluun. Ja otetaan käsittelyn ensimmäisenä palkanlaskenta. Ja näiden diojen avulla sinulla on tarkoitus perehtyä palkanlaskennan ammattitaitovaatimuksiin, oppia tuntemaan palkkahallintoa ohjaavat lait, asetukset ja säännökset ja niiden välinen säädöshierarkia. Perehdyt myöskin työsuhteen solmimiseen, työsuhteessa toimimiseen ja työsuhteen päättämiseen. Tässä kuvassa näkyy palkanlaskijan toimintakenttää ja palkanlaskennan, palkkahallinnon, henkilöstöhallinnon ja taloushallinnon toimintakenttää ja keskeisiä sidosryhmiä. Tässä diassa kuva näkyy huonosti ja avaankin sen teille täältä esimerkkikansiosta ja se on tällä nimellä palkanlaskijan toimintakenttä. Pienissä organisaatioissa on ihan tavallista, että henkilöstö- ja taloushallintoasiat hoitaa yksi ja sama henkilö, eli maksaa palkat ja laskuttaa ja tekee muita työtehtäviä siinä samalla. Mutta isommissa organisaatioissa nämä on eriytetty hyvinkin usein, mutta kumminkin yhteys näiden välillä on hyvin kiistaton. No, henkilöstöhallinto on käsitteenä laaja ja sisällöltään aika vaativa. Siihen kuuluu esimerkiksi yhteyksien pitäminen työterveyshuoltoon ja eri viranomaisiin. No, palkkahallinnon tehtävänä on taata lakien, asetusten ja sopimusten noudattaminen sekä tietenkin palkkojen maksaminen työntekijöille oikean suuruisena ja oikean aikaisena. No, tästä kuvasta voitte nähdä, että palkanlaskenta on hyvin moninainen ja täytyy ottaa huomioon monia asioita, kun näitä palkkoja sitten lasketaan. Se täytyy muistaa, että palkanlaskenta on palkkahallinnon ja myös henkilöstöhallinnon ydintoiminto, kuten kuvassa näkyy. Ja palkkoihin, kuten te kaikki tiedätte, ovat ihmisille hyvin tärkeitä henkilökohtaisia asioita, joten niiden parissa työskentelyiltä vaaditaan säännösten, oikean tulkinnan ja soveltamisen lisäksi myöskin hienotunteisuutta, luottamuksellisten tietojen käsittelytaitoja ja asiakaspalveluhenkisyyttä ja myöskin hyviä vuorovaikutustaitoja. Eli tässä on paljon esimerkkejä, mitä palkanlaskentaan, palkkahallintoon ja henkilöstöhallintoon liittyy. Palataan diasarjaan ja mennään eteenpäin ja tutustutaan käsitteeseen etusijajärjestö. Etusijajärjestys. Ja se on käsite, jonka perusteella ratkaistaan, saako samasta asiasta päättää alemman tasoisella normilla vai ei. Eli nämä pakottavan lainsäädännökset, työehtosopimuksen normit, työsopimus, työsäännöt, työpaikan käytännöt, työnantajadirektio-oikeus tarkoittaa sitä, eli nämä määräytyvät hierarkisesti, eli alempi säännöstö tai ohjeistus ei voi kumota ylempänä mainittua. Eli pakottavat lainsäädännökset, esimerkiksi työsäännöt eivät voi kumota näitä pakottavia lainsäännöksiä. No, sitten täällä viimeisessä kohdassa on työnantajan direktio-oikeus, eli jos asiaa sääntelee usea eri sisältöinen normi, ratkaisuperusteena käytetään työoikeudessa edullisemmuussääntöä, mikä tarkoittaa rusinat pullasta periaatetta, eli työnantajan on tällöin noudatettava normia, joka johtaa työntekijälle edullisempaan suuntaan ja tulkintaan. Ja työnantajan tulkintaoikeus. Työnantaja saa ratkaista, miten työlainsäädäntöä, työsopimusta tai työehtosopimusta tai työsopimusta kussakin tapauksessa sovelletaan. Mutta jos täytyy työnantaja ottaa huomioon se, että jos työnantajan ratkaisu on virheellinen, seurauksena voi olla jopa vahingonkorvausvelvollisuus ja joskus jopa rangaistus. No, sitten lainsäädäntö, eli nämä lait ja asetukset ja määräykset määrittelevät työsuhteen puitteet.
ja niitä sovelletaan joko pakottavina tai tahdonvaltaisina. Ja pakottava lainsäädäntö tarkoittaa sitä, että niitä on noudatettava sellaisena kuin ne on laissa määrätty. Esimerkiksi kieltona irtisanoa työntekijä raskauden vuoksi. No tahdonvaltaisia lainsäädöksiä, eli ne on sovittavissa työpaikalla olevia. Eli se tarkoittaa sitä, että työpaikalla voidaan sopia, milloin palkanmaksuaika tai palkanmaksukuukausi on. Lisäsinkin työsopimuslain linkin etusivulle, josta voitte käydä sitä katsomassa, ja se on heti tämän itse opiskeltavan materiaalin jälkeen oleva linkki. No sitten lähdetään liikkeelle tästä sopimuksen tasosta suomalaisilla työmarkkinoilla, eli minkälaisia sopimuksia palkanmaksuun ja työsopimuksiin ynnä muihin paikallisiin sopimiseen liittyy. Eli periaatteessa nämä työehtosopimusneuvottelut etenevät pääpiirteittäin 4 eri vaiheessa. Eli lähdetään täältä alhaalta liikkeelle. Eli ensimmäisessä vaiheessa tuloneuvottelut käynnistyvät, kun keskusjärjestöt kokoontuvat neuvottelemaan tulevan sopimuksen sisällöstä. Eli palkansaajien keskusjärjestö, työnantajan keskusjärjestö. Mikäli tässä hallitus osallistuu näiden neuvottelujen tekemiseen niin kuin se yleensä tekeekin, solmitaan niin sanottu tulopoliittinen kokonaisratkaisu, eli TUPO. Ja tämän jälkeen sitten ammattiliitot ja työnantajaliitot sopivat keskenään voimaan tulevasta TESistä, ja se on yleensä solmitaan määräaikaiseksi joko 1 tai 2 vuodeksi. Paikallisessa sopimisessa yritykset ja luottamusmies tai muu yhdyshenkilö neuvottelevat keskenään työnantajan kanssa tai työnantajan edustajan kanssa, ja tästä tulee sitten paikallisia sopimuksia. Ylhäällä on sitten se, että lopulta työntekijä ja työnantaja tekevät keskenään työsopimuksen, jotka perustuvat sitten työlainsäädäntöön ja työehtosopimuksen puitteisiin. No sitten TESissä sovittavia asioita näette tässä, eli näitä on palkan määräytymisperusteet, työpalkat, lisät, keskituntiansiot ja niin edelleen. Ja työehtosopimuksiin sidotut eivät saa alittaa sovittuja palkka- ja muita ehtoja ilman erityistä valtuutusta. No työehtosopimukset, eli TESit, ovat yleissitovia tai sitten normaalisitovia. Eli yleissitovaa työehtosopimusta on noudatettava kaikissa toimialalla toimivissa yrityksissä, myös sellaisissa yrityksissä, jotka ei ole työehtosopimuksen tehneen työnantajaliiton jäsen. Ja normaalisitovalla tarkoitetaan sitä työehtosopimusta, joka ei ole yleissitova, mutta jos työnantaja on velvollinen noudattamaan sillä perusteella, että kuuluu tähän sopimuksen solmineeseen työnantajaliittoon, tai että sopimus on tehty koskemaan juuri kyseistä yritystä. Eli normaalisitovaa työehtosopimusta tulee noudattaa kaikki niihin työntekijöihin, jotka työskentelevät yrityksessä ja kuuluvat tämän alan liittoon ja piiriin. Sitten määritellään työsopimusta, eli työsopimuslaki, ja niinhän mä sanoin, että olen sen tuonne etusivulle linkittänyt. Se määrittelee työsuhteen perusehdot sekä työnantajan että työntekijän keskeisimmät oikeudet ja velvolliset. Se voi olla suullinen, kirjallinen, hiljainen sopimus työsuhteesta, ja yleensä voimassaoloaika on joko määräaikainen sopimus tai toistaiseksi voimassa oleva sopimus. Ja yleensähän tämä työsopimus tehdään kirjallisena. Työsuhde tarkoittaa sitä, eli se perustuu työntekijän ja työnantajan väliseen sopimukseen. Ja tällöin on kysymys työn tekemisestä työnantajan lukuun. Ja työntekijä tekee työtä, palkkaa tai muuta vastiketta vastaan.
Työsopimussuhde ja työsuhde. Eli työsopimussuhde tarkoittaa sitä, että työsopimus tehdään. Ja sitten kun työsuhde alkaa, niin työsuhde tarkoittaa sitä, että työn tekeminen alkaa. Eli työsopimussuhteen tekemisen aikana sovitaan, milloin työsuhde alkaa ja milloin työn tekeminen alkaa. No, kirjallisen työsopimuksen sisällössä kannattaa mainita nämä seikat, eli työsopimuksen osapuolet, alkamisajankohdat, kesto, koeaika, suorittamispaikka, työtehtävien laatu, vastike tai muu palkan peruste, palkkakausi, vuosilomasäännökset, työajat, irtisanomisaika ja tietenkin työsuhteessa noudatettava TESsi. No sitten työpaikan säännöillä tarkoitetaan sitä, eli mitä on nämä työpaikalla syntyneet käytännöt, eli mitä noudatetaan yleensäkin siellä työpaikalla ja niihin pitää myöskin tämän työntekijän ja niitä pitää tämän työntekijän noudattaa. No sitten työnantajalla on tällainen direktio-oikeus ja sillä on oikeus johtaa ja valvoa työtä. No sitten työnantajan velvollisuutta on kohdeltava työntekijöitä tasapuolisesti, tietenkin maksaa palkkaa ja johtaa sitä työtä ja noudatettava TESiä. No, työntekijän velvollisuuksia, hoidettava työnsä huolellisesti, noudatettava työnantajaohjeita ja tietenkin salassapitovelvollisuus on hyvin tärkeä asia. No sitten työsuhteen päättäminen, eli työsuhde päättyy, jos on tehty määräaikainen sopimus ja siinä on kerrottu, milloin työsuhde päättyy. Sitten voi olla tuotannolliset tai taloudelliset syyt tai työntekijän liittyviä syitä. Eli työntekijän liittyviä syitä, eli työsuhteeseen olennaisesti vaikuttavien velvoitteiden vakava rikkominen. Ja tämä edellyttää usein varoitusta. Tuotannolliset ja taloudelliset syyt. Organisaatiolla ei ole kerta kaikkiaan rahaa maksaa palkkoja. No, työntekijän liittyviä syitä voi olla monia, eli ammattitaidottomuus, työkyvyttömyys, huolimattomuus, ohjeiden vastainen menettely, työstä kieltäytyminen, aiheettomat poissaolot, päihteiden käyttö ja rikollinen toiminta ja myöskin kilpaileva toiminta. No, ammattitaidottomuus, eli työntekijä ei osaa tehdä sitä työtä, vaikka häntä on siihen jo opastettu. Ja hänen osaamisessa on merkittäviä puutteita. Huolimattomuus tarkoittaa nyt tietenkin sitä, että työtä tehdään huolimattomasti ja se laiminlyönti on olennaista sen työsuhteen aikana ja tämä edellyttää hyvin usein huomautusta. No sitten tietenkin ohjeiden vastainen menettely ja työstä kieltäytyminen, eli työntekijän on noudatettava työnantajaohjeita ja määräyksiä. Ja myös edellyttää, jos tämän perusteella sanotaan irti, niin edellyttää aikaisempaa varoitusta. No, aiheettomat poissaolot, se tietää sen, eli poissaolo voi ilmetä myöhästelynä, lähtee liian aikaisin töistä tai on jopa koko päivän poissa, niin asia on tutkittava tietenkin kokonaisvaltaisesti ja se edellyttää huomattamista ennen kuin työsuhdetta voidaan päättää. No, päihteiden käyttö, eli alkoholia ei tietenkään työpaikalla saa käyttää ja työsopimusta voidaan käsitellä silloin purkautuneena, jos päihteiden käyttöön liittyy vähintään viikon ilmoittamaton poissaolo työstä. No sitten rikollinen toiminta, eli työnantajan tai työtovereihin kohdistunut rikos, on ihan työsuhteen päättämisperuste. No, kilpaileva työntekijä, eli työntekijä voi olla useassa työsuhteessa samaan aikaan, mutta ei saa ryhtyä kilpailemaan sitten työnantajansa liiketoiminnan kanssa työsuhteen kestäessä. Kilpaileva toiminta koskee sekä työntekijän omaa yritystoimintaa että toimintaa toisen palveluksessa. Eli kilpailua ei saa näillä osin esiintyä. Ja sitten työntekijä ei tietenkään työsuhteen aikana saa käyttää hyödykseen tai ilmaista muille työnantajan ammatti- tai liikesalaisuuksia. Tässäpä nämä diat. Käykää näitä läpi ja kuunnelkaa tämä diaesitys ja sen jälkeen sitten siirrytään seuraavien diojen opiskeluun.